Noin! Kello onkin. Ai se tulee jo yksi. Mullahan on kohta kiire töihin. Totta noin. Mun paitaan on tullut reikä. Se ei haittaa näin kotioloissa. Tätä voi hyvin pitää. Vaikka tuo korjaamollakin. Siellä on tuppaa likaantumaan. Joo, oh, hernarit! Tääs pannulautia sekoitetaan sitä. On tukevaa meinaa soppaa, kun mä teen yleensä niin. Tuo on lippä päällä, ettei se olisi koko mikroa. Tätä täytyy nyt lusikalla sekoitella. Oh, tässähän on pöydällä ennen lusikalla. Maista mä tykkään sitä tosi kuumasti. No et oo. Tää hernari, purkkihernari. Näin kun laittaa, tänne kun laittaa sekaa tota no niitä pizzasuikaleita ja sipulia ja sinappia, niin tulee helvetin hyvä. Ei sitä pelkkänä viitti, niin tulee tosi täyttävä. Sitten se lautanen takas siihen päälle, ettei räiskit tonne mikroon. Pääsee syömään ja korjaa mulle tekemään röitä. Mun ryöt on kyllä vähän sellaisia, että voi sitä polkupyörän peräkärryn aisa pitäisi kiinnittää. Ja sitten jos maalaa sen ulkokuoren matta mustaksi ja yrittäisi vähän taiteella siihen jotain liekkejä, mutta ei se oikein noin spreimaaleen kyllä onnistu, kun ne leviää niin saatanan suurelle alueelle. Täytyisi olla sapluuna tehtynä melkein. Kun pitäisi ihan vapaa kädellä. Mulla on kyllä kynäruiskukin siellä korjaamon yläkerrassa joskus jäänyt. Mut en mä jaksa sen kanssa ruveta pelleilemään. Paitsi et sillä tulisi aika hyvä, kun laittais vaan sinne kynäruiskun säiliöön. Sehän on hirveen pieni. Niin ihan tota purkkispreitä sinne ja sitten piirtelis ääriviivoja jostain. En minä tiedä mitä mä teen. Mä alan sit tiikerin kuvio mustakeltaisen tai jotain. Nyy, lämmintä soppaa. 6.6 on ulkona lämmintä. Saatana, saatana. Ei oo kovin lämmintä. Mennään prätkällä aika satanan kylmä ajoa. Tollasessa kelissä. Varsinkin kun tuulee kaikki. Eli mulla on Dalton kalsarit. Reikäinen paita. Tää on vähän kovee. Ei se mitään. Otan tänään tän paremman kameran mukaan sinne. Tää jalustoineen. Mutta nyt se on morjens.